Mitä yhteistä niillä liiveillä on? No arvaappa. No, ne on ainakin samalta merkiltä, saman värisiä. Sama merkki, sama väri. Ja nämä on kaikki sama kuppi. Ei oo. On. Ei oo, toi on selkeästi pienempi Niin. toi. Mutta nämä on kaikki C-kuppeja. Ei voi olla. Ja mä haluaisin nyt sen verran niin tässä opastaa, että kun asiakas tulee, että mä oon aina ollut C-kuppi. No se kuppikokohan vaihtuu ja vaihtelee läpi elämän naisen kropan myötä. Mutta se, että on aina ollut C-kuppi, niin sehän riippuu siitä ympäryksestä. Koska tämä tässä on C70. Joo. Ja tämä tässä on sitten muun muassa C80. Niin huomaatko eron? C70, C80, C85. Eli näissä on molemmissa C-kuppi. Mutta kun se riippuu siitä ympäryksestä, eli mikä se koko sitten on. Eli jos olet aina ollut C-kuppi, niin se ei pidä paikkaansa. Se ympärys vaihtelee myös. Eli sä voit olla C70 tai sit sä voit olla vaikka B75. Okei. Tai D65. Niinpä. Ja se kuppi pysyy edelleen saman. Ja sitten tää riippuu merkistä myöskin. Ja riippuu merkistä todellakin. Mutta se, että nämä on kaikki C-kuppeja, niin se täytyy ottaa se ympärys myöskin huomioon, eikä pelkästään sillä kupilla. No ei ihme, että jengi on aivan sekaisin. No ne tilaa niitä miten sattuu ja sitten ne palauttelee niitä ja ei meille tietenkään, koska meillä ei ole nettikauppaa. Niin. Mutta mitä on kuullut niin muilta kauppiailta, että kun asiakkaat ei välttämättä tiedä sitä kokoa. Niin. Ja sen takia en siihen nettikauppaan lähde, koska parempi tulla tänne sovittelemaan. Niin. Niin. Ja vaikka olisit joskus tilannutkin tältä samalta merkiltä jonkun tietyn koon, tilaat seuraavan kerran saman koon, niin se kroppa on voinut muuttua, tai se liivin malli on voinut muuttua, vaikka se olisi sama kuppimalli, mutta niissä mitoituksissa saattaa olla eroja. Tämä on vähän tämmöistä hienoa rakettitiedettä. Niin. Mutta siksi me ollaan täällä auttamassa teitä. Että teidän ei tarvitse miettiä, menette tuonne koppiin ja me joustaan ja haetaan näitä kokoja. Onpa se sitten C, B, D tai Ö. Ihan sama. Me etitään. Tämä selvä. Tervetuloa.